Tanssikeskus City Dance on jo vuodesta 1990 luonut menoa ja meininkiä upeilla tansseillaan. City Dancella löytyy muun muassa monia tanssilajeja, taitotasoja, kisaryhmiä sekä taitavia opettajia. Tanssi on isona osana City Dancen opettajan Anni Kärkkäisen elämää. Hän on tanssinut pienestä pitäen ja minä sain tilaisuuden päästä haastattelemaan häntä hänen haaveistaan ja miten ne ovat toteutuneet. Lisäksi Anni näytti hänen lempiliikkeitään ja kertoi, mitä tanssi merkitsee hänelle. Mun nimi on Anni Kärkkäinen ja mä opetan täällä Cityllä showtanssia ja MTV-dancea ja sitten dance mix-tuntia, johon kuuluu showtanssi, diskotanssi ja hip-hoppi. Mä olen harrastanut tähän mennessä balettia, diskoa, showta, eri performing arts-lajeja, esimerkiksi contemporaryä ja jatsia ja sitten myös hip-hoppia ja latinashowta. Mun lempitanssiliike, no mä en ehkä osaa päättää yhtä, mutta mä tykkään tosi paljon lattiatempuista ja sitten hypyistä. No mun lempihyppy on ehkä turning shate tai switch tilt. Mulla on ollut nuorempana haaveita tanssin suhteen. Mä oon pienenä halunnut olla tanssiopettaja ja mä muistan, kun multa on kysytty, että mikä mä haluan olla isona ja mä sanoin, että mä haluan olla tanssiopettaja. Ja. Mun haaveet on samat vielä tänä päivänä. Niin kuin mä sanoin, niin mä halusin olla tanssiopettaja ja nyt mä oon saavuttanut sen. Mutta nykyään mä ehkä myös enemmän unelmoin siitä tanssijan ammatista ja siitä, että pääsis esiintymään tanssijana. Tanssi on mulle, no se on työ ja se on elämäntapa, mutta se on myös tapa ilmaista itseäni ja semmoinen, että miten mä pääsen tuomaan itseäni esille. Ja se myös antaa ihan hirveästi itsevarmuutta muihinkin elämän osa-alueisiin.